mä uskallan väittää, että suurin osa niistä ihmisistä niin on joko tullut uskoon tai palannut lapsen uskosta Jeesuksen läheisyyteen tämän vuoden aikana. Ne ei ole mitään rippeitä, mitä ollaan varastettu muista seurakunnista, vaan ihmisiä tulee aivan oikeasti uskoon. Yes. Meillä on jouduttu muuttamaan toiseen tilaan, koska seinät tuli vastaan. Meillä ei ole koskaan istumapaikkaa enää sunnuntaisin. Tämä on Suomi. Ja mä en ole täällä kerskaamassa mistään seurakunnasta tai kirkkokunnasta, vaan Jeesuksesta. Ja sinussa asuu tuo sama Jeesus, mutta avain on se, että sinä lähdet liikkeelle, halleluja. Ja tämä on sellainen ilta, tämä on palaavien sydänten ilta. Mun tahtoni on se, että tänä iltana kun sun sydän palaa, että sä et pysty enää istumaan, on sun pakko rynnätä koijan tähdätä tuohon ovenaukkoon ja haluta repeään. Ja lähdet tuonne ulos julistamaan, otat ensimmäisen ihmisen, joka tulee vastaan ja kysyt, onko kukaan jo sinulle kertonut, kuinka valtavan hyvä suunnitelma Jumalalla on sinun varallesi. Onko kukaan kertonut sinulle, mitä Jumala on tehnyt sinun edestäsi, että hän antoi oman poikansa Jeesuksen Kristuksen kuolevan sinun tähtesi, jotta sinä saisit vastaanottaa iankaikkisen elämän, jotta sinä saisit syntisi anteeksi, jotta sinä saisit terveyden, vapauden, rauhan ja ilon. Halleluja! Miksi me pidetään tämä aarre meidän itsellämme? Miksi me pidämme sen meillä itsellämme? Kun tulin Suomeen, niin mulla oli salaa sellainen toive, että joskus olisi aika hauska päästä telttakokoukseen. Yes. Halleluja! Maanantaina mä tulin kotiin Pohjois-Norjasta, Laksiolta, jossa oli Pohjoisten kansojen kristillinen konferenssi. Se oli ihmisiä Suomesta, Ruotsista, Norjasta, Venäjältä, Keniasta, Australiasta, Yhdysvalloista, Indonesiasta, Fidjiltä, en tiedä mistä. Kaikkialta, mutta Jumalan valtakunnan edustajia olivat joka tapauksessa kaikki. Me oltiin siellä yhdessä julistamassa Herraa teltassa. Ja me oltiin siellä ylistämässä ja saatiin nähdä, kuinka aivan tuolla pohjoisessa myös ihmisiä tuli uskoon ja ihmisiä vapautui ja ihmisiä parani. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja tämän illan teema on vapaus. Ja tuli aivan mahtava laulu, mikä me laulettiin. En ole enää orja, vaan lapsi Jumalan. En ole enää, voidaanko me kaikki sanoa, en ole enää orja. En ole enää orja. Vaan lapsi Jumalan. Vaan lapsi Jumalan. Halleluja. Mikä vapaus? Mikä vapaus? Mennään Jumalan sanaan. Te voitte avata Markuksen evankeliumin luvun 5.